Kiitoksia ja oikein hyvää huomenta minunkin puolesta kaikille. Eli olen Niina Knaape THL:n tilastot rekisterit yksiköstä ja olen työskennellyt THL:ssä ja sitä edeltävässä Stakesissa noin 17 vuoden ajan ja tällä hetkellä vastuualuisiin kuuluu muun muassa sosiaali- ja terveysmenojen kansallinen tilastointi. Mutta tänään nyt täällä olen puhumassa valtiovarainministeriön JHS-maakuntien palveluluokitustyöstä. Ja heti kärkeen haluaisin korostaa sitä, että kyse on maakuntien talouden seurantaan tarkoitetusta palveluluokituksesta. Eli näitä palveluluokituksia on sosiaali- ja terveydenhuollon puolella useita ja on hyvä muistaa, kun näistä keskustellaan, että mikä on se käyttötarkoitus kohderyhmä. Eli nyt puhutaan nimenomaan talouteen liittyvästä palveluluokituksesta. Ja kaiken tämän työn taustallahan on sote- ja maakuntauudistus, jonka myötä lainsäädännössä määritellyt sosiaali- ja terveydenhuollon tehtävät tulee sitten vuoden 2020 alusta siirtymään kunnilta maakuntien järjestämisvastuulle. Ja tietysti tämä suuri mullistus merkitsee monia muutoksia nykytilanteeseen verrattuna ja toki myöskin tilastointipuolella ja talouden seurantaan. Ja yksi tällainen on se, että joudutaan korvaamaan nykyinen kuntatalouden tehtäväluokitus ja ohjeistus uusilla maakuntien taloutta koskevilla luokituksilla ja ohjeistuksilla. Ja tätä tarkoitusta varten VM on asettanut viime vuoden puolella maakuntien yhteisten taloustietojen määrittelyryhmän, jonka toimikausi päättyy ensi vuoden kesäkuussa. Tämän kyseisen ryhmän tehtävänä on sitten tuottaa joukko asioita maakuntien talouden hallintaan ja ulkoiseen raportointiin. Eli palveluluokitus, jonka mukaisesti sitten kustannuksia seurataan, ja tästä kerron sitten hetken päästä vähän tarkemmin. Ja tietysti sinne pohjalle tarvitaan tililuetteloa, kustannuslaskentamalli, miten kustannukset kohdennetaan, miten erilaiset vyörytykset käsitellään ja näin päin pois. Tarvitaan talousarvio ja taloustietojen raportointimalli. Ja viimeisenä listassa on vielä XBR-taksonomia, jonka avulla taloustietojen keru- ja raportointikokonaisuutta pyritään automatisoimaan. Ja tässä taustallahan on laajempikin hallitusohjelman digitalisaation edistäminen. Ja tämä taksonomiahan vaatii pohjaksi ne harmonisoidut tililuettelot ja muut luokitukset, joita käytetään kirjanpidossa. Mutta sitten käytännössä tämä työ toteutetaan niin sanotuissa julkisen hallinnon suositushankkeissa, eli siitä tulee tämä lyhenne JHS. Ja tässä on ihan oma protokollansa, miten nämä JHS-hankkeet etenee, ja julkisen hallinnon suosituksilla tarkoitetaan julkishallinnossa käytettävää yhtenäistä menettelytapaa, määrittelyä tai ohjetta. Ja näillä suosituksilla pyritään parantamaan tietojärjestelmien ja niiden tietojen yhteentoimivuutta, tehostamaan olemassa olevan tiedon hyödyntämistä, minimoimaan päällekkäistä kehittämistyötä ja toisaalta ohjaamaan myöskin tietojärjestelmien kehittämistä. Ja ylipäätään pyritään saamaan aikaan yhdenmukaisia käytäntöjä julkishallintoon ja erityisesti sitten sinne julkisten organisaatioiden tietohallintoon. Ja tämän protokollan lopputulemana, kun näitä suosituksia valmistellaan, niin viime kädessä sitten
julkisen hallinnon, tietohallinnon neuvottelukunta, eli juhta hyväksynä suositukset. Eli tämä on tämmöinen hallinnollinen kuvaus siitä, miten tämä työ etenee. Mutta mennään sitten tähän itse JHS-maakuntien palveluluokitushankkeen tavoitteisiin, mitä tässä pyritään. Eli tavoitteena on määritellä nämä maakuntien järjestämisvastuulla olevista palveluista niin sanottu tämmöinen master-luokitus, jota sitten sovelletaan julkisen hallinnon talouden suunnittelun, arvioinnin ja vertailun tarpeisiin. Peruslähtökohtana on, että kaikki ne maakunnan menot ja tulot tulee kohdistaa palveluluokille ja palvelut kuvataan organisaatio riippumattomasti ja siellä ei ole hierarkioita. Ja työhän on nyt käynnissä ja tämän hetken arvio ja linjaus VM:n suunnalta on, että näitä maakuntien palveluluokkia tulisi olemaan noin 100 kappaletta ja tämän hetken tuntuma on, että niistä 2/3 tulisi tänne sote-puolelle. Ja jos me mietitään, että meillä on tällä hetkellä ollut tämä kuntien ja kuntayhtymien taloustilaston tehtäväluokitus, niin siellä on ollut vajaa 20 eri luokkaa sote-tehtäville, joiden mukaisia kustannuksia on seurattu, eli näitä luokkia tulee nyt joka tapauksessa enemmän. Mutta toki kun taloudesta puhutaan, niin siellä realiteetti toisaalta on, että joudutaan miettimään, mikä on realistista saada ja kuinka luotettavasti. Ja olennaista tietenkin on sitten huomioida todella se, että mikä on kunkin luokituksen ja tämänkin luokituksen kohderyhmä. Täällä on useampia kohderyhmiä. Tämä on ihan itse asiassa VM:n sivuilta löytyy nämä samat asiat. Eli kohderyhminä luokitukselle on maakunnat, valtion tilastotoimia, tutkimuslaitoksia, eri tahoja. Ja tietenkin tästä johtuen myöskin nämä eri kohderyhmät, niillä on omat käyttötarkoituksensa, johon ne tätä luokitusta käyttää. Maakunnan johtamiseen ja toiminnan ohjaukseen ja seurantaan, julkisen hallinnon ja talouden ohjaukseen sekä maakuntien palveluiden arviointiin. Sitten kansallinen tilastointi, mitä nyt itse edustan tässä vahvimmin, ja tämän tyyppisiä käyttötarkoituksia. Ja tästä johtaan tietenkin näillä kaikilla kohderyhmillä on omat vaatimuksensa niin sanotusti tämän luokituksen suhteen, mihin sen tulisi vastata, minkälaisiin tarpeisiin. En näitä tässä sen yksityiskohtaisemmin lue, mutta ne on saatavissa myöskin sitten jälkikäteen. Ja aikataulusta. Tässä on tämmöinen karkea aikataulu tälle koko JHS-maakuntien palveluhankkeelle, eli työaikataulu on varsin tiivis, ottaen huomioon tämän tehtävän haasteellisuus. Eli työ on alkanut keväällä 2017, ja JHS-hankkeesta kun on kyse, niin tätä on työstetään niin sanottuna editorityönä. Editori voi olla hyvinkin vahva substanssiasiantuntija tai sitten enemmän tekninen editori, joka työstää asiaa ja ryhmillä on myöskin omat puheenjohtajansa ja sitten nämä varsinaiset asiantuntijat. Ja kevään ja alkusyksyn aikana, jota ajankohtaa nyt tässä elämme, niin suositusluonnoksia työstetään. Työryhmätyöskentelynä on toisaalta eri hallinnon alojen edustajien yhteisiä foorumeita ja sitten on näitä toimialakohtaisia pienryhmiä, kuten sote-puolella. Ja näitä työstetään niin pitkälle, että ne katsotaan olevan
kutakuinkin valmiita lähtemään sinne ensimmäiselle palautekierrokselle. Ja tätä ennen vielä tehdään siinä välissä linkityksiä muihin keskeisiin luokituksiin ja tässä nyt ainakin talouspuolella keskeisiä on julkisyhteisöjen tehtäväluokitus KOFOK ja toimialaluokitus TOL. Ja tosiaan palautekierrokset, niitä on 2 kappaletta. Ensimmäinen on tulossa todennäköisesti lokakuussa. Ja sitten palautteen jälkeen luokituksia työstetään edelleen eteenpäin ja sitten tulee uusi lausunto, palautekierros varmasti tuossa vuodenvaihteen jälkeen. Lähtökohtana on siis, että nämä palveluluokituksen mukaiset tiedot kerättäisiin 2020 vuoden alusta alkaen ja jatkossa Valtiokonttori on tässä tämä keskeinen tekninen operaattori, jonka kautta nämä tiedot sitten kulkevat ja myöskin aikasykli tavoitetilana on, että tulisi kerran kuukaudessa ja se on tietysti perustuu tähän, että tätä saadaan tätä prosessia automatisoitua. Että tähän asti Tilastokeskus on vastannut tietojen keruusta ja siellä on tehty vielä aika paljon sitä manuaalista työtä ja tässä on nyt sitten uudet tavoitteet, eli vastattaisiin niihin tietotarpeisiin talouden osalta vähän nopeammin, joita eri osapuolilla on. Sitten tästä varsinaisesta sote-puolesta, jota nyt täällä meistä valtaosa edustaa. Eli tässä nyt on ihan sitä konkreettista, miten työtä on edistetty eri tahoilla ja meillä THL:ssä samoin kuin STM:ssä meillä on varsin tiivis yhteistyö keskenämme, niin on tehty sekä sisäistä valmistelua näistä tietotarpeista ja pohdiskelua myöskin palveluluokista. Ja nyt sitten elokuusta alkaen on tehty vielä aktiivisemmin vähän laajemmalla porukalla yhteistyötä, eli STM:n, Kuntaliiton, Sitran, THL:n sitten sote-kentältä on myöskin talous- ja palvelujärjestelmäasiantuntijoita ollut mukana. Ja täällä on myöskin keskeistä se, että näissä ryhmissä tämä on ollut aika vapaamuotoisesti jokainen toimiala on voinut edistää asioita eteenpäin, mutta aikataulu on ollut sen verran tiivis, että nämä on itse asiassa aika jouhevasti lähtenyt etenemään nämä eri teema-alueetkin, eli näissä yhteisissä kokouksissa on sitten nimetty vielä tämmöisiä erillisiä teemakohtaisia valmisteluryhmiä, ja nyt esimerkiksi lasten, nuorten ja perheiden palvelujen valmistelussa LAPE-asiantuntijoilla on erittäin keskeinen rooli, eli täällä joukossa istuu henkilöitä, jotka on ollut mukana tässä työssä ja se jatkuu nyt vielä edelleen. Tässä valmistelun lähtökohtana on ollut hyvin vahvasti STM:n kansallisen sote-ohjauksen tietotarpeet, eli yksinkertaisesti sote-maakuntauudistuksen myötä valtion ohjausrooli tulee vahvistumaan, ja siksi on erittäin tärkeää, että huomioidaan nämä kansallisen sote-ohjauksen tietotarpeet. Toisaalta sitten THL:n tietotarpeet on ollut keskiössä siitä syystä, että meillä on sote-järjestämislaissa määritelty oma arviointitehtävä ja sitten meillä on myöskin tilastoviranomaisvelvoitteita. Ja sitten nämä maakuntien oman ohjauksen tietotarpeet. Eli tämän tyyppiset on ollut tässä ohjaavina tekijöinä, kun tätä työtä on tehty. Ja sitten
tietenkin, että no mistä lähdetään liikkeelle. Meillä on se kuntien kuntayhtymien taloustilaston tehtäväluokitus, mutta meidän pitää nyt pystyä katsoa sinne tulevaisuuteen. Ja yksi lähtökohta on, että toiminta- ja taloustietoa pitäisi pystyä lähentämään toisiaan nykytilanteeseen verrattuna. Ja näin ollen nyt täällä sosiaalipalvelujen puolella on sitten hyödynnetty näitä sosiaalipalvelujen luokituksia, jotka sosiaalihuollon asiakastiedon arkistoon liittyvän organisaation on otettava käyttöön asiakastietojärjestelmissään. Ja sitten varmasti kaikki on tietoisia ja tuntee jollain tasolla ainakin tätä STM:n ja Sitran sote-tietopakettityötä, niin tässä saatuja kokemuksia on hyödynnetty ja ehkä eniten nyt kokemuksia niistä kustannusten kohdennusperiaatteista, eli siellä on tehty maakuntien ja eri tahojen kanssa aika merkittävää tiivistä yhteistyötä niistä mahdollisista kohdennusperiaatteista ja esimerkiksi Exotesta on usein monissa esityksissä ollut ihan konkreettisia kustannustietojakin nähtävissä. Tällä sote-puolella on tunnistettu tiettyjä merkittäviä seuranta- ja arviointitarpeita. Tässä nyt on muun muassa muutamia niistä, eli mitä tällä luokituksella pitäisi pystyä seuraamaan, eli sote-palvelurakenteen muutosta. Ja siksi on erittäin tärkeää, että meillä olisi erikseen kustannustiedot niin sanotusti korjaavista, ehkäisevistä, kuntouttavista palveluista. Ja toisaalta myöskin sitten palvelujen integraatio, sitä pitäisi pystyä seuraamaan. Ja sitten on tunnistettu tarpeita saada kokonaiskustannuksia esimerkiksi suoran valinnan palveluista, maakunnan liikelaitoksen palveluista, tämän tyyppisistä kokonaisuuksista. Ja sitten ihan niistä järjestämisen eri muodoista, mikä on oma tuotantoa, ostoista, asiakasseteli, kustannuksista ja näin päin pois. Eli tämän tyyppisiä tarpeita. Ja nyt tästä ihan lähitulevaisuudesta muutamia päivämääriäkin, koska asiat etenee todella vauhdilla. Eli täällä, kuten viittasin tuossa jo aikaisemmin, niin meillä on osa teemakohtaisista valmisteluryhmistä työstämässä vielä asioita eteenpäin, eli lasten, nuorten ja perheiden osalta työtä tehdään parhaillaan. Erikoissairaanhoidon osalta myöskin on valmistelua tehty ja jatketaan vielä hiomista eteenpäin. Ja sitten on hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen liittyvät palvelut, ja tässä tietysti tullaan nyt siihen rajaa kysymykseen, että mikä kuuluu kunnille ja mikä sitten maakunnille, eli tässä puhutaan niistä toiminnoista, palveluista, ja pidän itse tätä osiota henkilökohtaisesti niin kuin selvästi haasteellisimpana, että miten tätä osiota sieltä saadaan kustannusnäkökulmasta irrotettua nykyistä paremmin esiin. Että tällä on sekä kansallista että kansainvälistä tarvetta todella paljon, mutta helpommin sanottu kuin tehty. Ja sitten tässä on kuitenkin jo niin sanottuja tämmöisiä sosiaalipalvelujen puolelta ehkä on joitakin luokkia ainakin tiedossa, että mistä ei nyt enää kauheasti olla väännetty, että on lähdetty työstämään niin sanottuja palvelukuvauksia, eli se tarkoittaa sitä, että mitä siellä sitten oikeasti sisällä on, kun on joku palvelu, niin mitä se tarkoittaa käytännössä. Ja ensi viikolla meillä on sitten tämmöinen pienempi, tuo Hipsulle tuo sote-talouspienryhmä, ihan sen takia, että tämä on niin kuin hyvin vapaamuotoisesti organisoitunut pikkuryhmä. Tämä täytyy olla jonkun hanskassa tämä kokonaisuus, että se ei leviä käsistä, jossa vielä arvioidaan sitten näiden eri asiantuntijoiden ehdotuksia, että niistä tulisi
järkeviä kokonaisuuksia ja sitten joudutaan vielä miettimään sitä taloustietojen saantimahdollisuutta. Toisaalta ei voi pelkästään fiksautua siihen, että mitä tällä hetkellä saadaan, vaan mitä voidaan sitten tulevaisuudessa saada. Tämä on semmoinen ehkä yksi semmoinen haastekohta, että miten itse kukin pystyy nyt tässä tilanteessa vähän niin kuin jättämään sitä nykytila taakseen ja suuntaamaan sitten siihen tulevaan ja miettimään, että mitkä voisivat olla ne mahdollisuudet ja millä reunaehdoilla. Ja sitten todella tässä on nyt välissä näitä laajemman ryhmän kokouksia, missä sitten on eri hallinnonalojen edustajat. Ja sitten lokakuussa pidetään myöskin tämmöinen JHS-hankkeiden yhteinen koordinaatioseminaari. Ja tämä on nyt erittäin tärkeä siinä mielessä, että näitä koordinoitaisiin myöskin yhteen, näin voi elää omaa erillistä elämäänsä nämä JHS-hankkeet, koska niillä on ihan äärimmäisen tiivis yhteys toisiinsa ja oikeastaan siitä syystä meillä on tässä JHS-palveluluokitustyössäkin ollut edustus kustannuslaskentaryhmistä, jotta pysyy se keskusteluyhteys ja ymmärrys vähän puolin ja toisin. Eli tämän tyyppisiä asioita ja tuossa sitten VM:n tiukka arvio on, että jo lokakuun puolivälin jälkeen ensimmäinen versio lähtisi lausuntokierrokselle, palautekierrokselle ja sitten palautekierrosaika on noin kuukauden ajan, jonka jälkeen sitten edelleen jatkotyöstetään niitä luokituksia ja on niin kuin varmasti oletettavaa, että palautetta tulee vielä runsaasti. Tämä on vanhasta kokemuksesta voi sanoa, että on äärimmäisen vaikea tehtävä, mutta jostain lähdetään liikkeelle ja tässä on nyt ihan esimerkki siitä, että missä JHS-palveluluokitustyössä on sitten viime kädessä kyse, eli tässä pyritään tuottamaan tämän näköisiä lakanoita, missä on kuvattu palvelukuvaus ja näin päin pois. Eli tässä on yksi esimerkki JHS-palveluluokituksesta koskien kuntien ja kuntayhtymiä. Tämä on ihan olemassa oleva luokitus tuolla netistä löytyy ja osoitekin mainittu. Ja sen verran vielä viimeisenä kalvona totean, mitä tapahtuu sitten tämän JHS-palveluluokitushankkeen jälkeen. Elämä ei lopu todellakaan siihen. Ja tässä jo aikaisemminkin niin, tätä JHS-maakuntien palveluluokitusta tullaan testaamaan tässä maakuntatalouden simulointiprosessissa. Ja sitten nämä kaikki tuotokset, mitä näissä JHS-hankkeissa saadaan, ne määritykset kootaan sinne Valtiokonttorin nettisivuille, koska se tiedonkeruu, raportointikin siirtyy sinne Valtiokonttoriin. Ja lähtökohtahan on se, että ne tiedot menee sinne Valtiokonttoriin, Valtiokonttori raportoi jotain, mutta se sama data on myöskin muiden tahojen käytettävissä, eli tämä on ollut se peruslähtökohta. Ja tiedän, että on ollut valmistelussa myöskin maakunnalle suunnattu koulutuskokonaisuus VM:n johdolla. Tämän tilanteesta minulla ei ole nyt ihan ajankohtaista tietoa, että tämä on etenemässä ja THL:kin tulee tässä jossain vaiheessa aktiivisemmin mukaan, eli tämmöinen on tulossa. Ja tietenkin pitää huomioida, että maailma muuttuu, tarpeet muuttuu, niin tätä silmällä pitäen VM on asettanut tämmöisen julkisen hallinnon taloustietojen tietomääritysten ylläpitoryhmän. Eli jatkossa sitten kukin hallinnonala ylläpitää oman substanssialueensa taloustietoihin ja raportointiin tarvittavia yhteisiä sanastoja, koodistoja ja raportoinnin teknisiä kuvauksia ohjeineen. Eli
Tämä on ryhmä, jonka kautta sitten näitä eri talousluokituksia voidaan päivittää. Eli se ei tarkoita nyt sitä, että jos nyt tulee tietynlainen luokitus, ettei sitä sitten enää voi muuttaa, mutta se menee tämän ryhmän kautta. Eli oikeastaan tässä oli nyt se, mitä halusin kertoa, missä JHS-maakuntien palveluluokitustyössä mennään. Kiitoksia.